tilanteita oli vaikka kuinka paljon, mutta tulosta ei syntynyt. Missä vika? Huono tuuri ja ehkä opukammo. Se on vaihtoehto, mitkä meillä oli. Eli Oopu on voittanut teidät myöskin tuolla alkuturnauksissa jo kahdesti? Kyllä joo, ollaan hävitty kotona. Oliko se 7-4 ja Boris 5-2. Peli oli täysin meidän hallinnon sekaerää. Mutta ei, kun ei saada maali, niin ei saada maali. Se huono tuuri, mutta täytyy olla ylpeä. Paikkakunnan pojista jakso taistella loppusakka. Mitenkäs tuossa, tunnetko noita jatkossa vastaan tulevia vastustajia? Ei ole mitään tietoa. Sen tiedän, että siellä on Euroopetten miehiä Markku Hanerva ja Kavi Lehtola ovat vastaiseksi. Vaikea tulee olemaan, mutta me ollaan saavutettu se, mitä me ollaan lähdetty kauden sarjan ohjelma lähtien tekemään sitä hommaa, niin ensi vuoden liigapaikkaa tavoitettiin, niin siellä täytyy olla tyytyväinen pienen kunnan oloissa. Ja samalla ei päin ne vastustajatkin syö. Kyllä, joo, et ei. Itse huomasin pelistä, niin peli oli jos voinut kääntyä kuivaa, kaksi raukkaria, ei onnistuttu. Ehkä onko vaikea sanoa mistä johtuu, oliko paineita sit vai mikä oli, mutta ylpeä oli poista kyllä. Mitäs nyt mennään jatkoon, mitä tehdään jatkossa, että ruvetaan osumaan? No täytyy vaan laukauksia, ei muuten ei saada maalle, jos se laukautuu. Tää on varmasti totta, mutta menen hoivaamaan joukkueen, tosi kiitos Olli. No kyllä se aika yllätys oli, että päästi näinkin korkealle. Kyllä se on tosi hienoa, että ollaan päästy tänne asti. Elikkä pitkä matka on vaivan arvoinen. Kyllä on jo ehdottomasti. Kyllä täältä saa ne hieman kokemuksia. Tämä on hyvä juttu. Äskeinen joukkue, tuo Malmin joukkue, se on viime kauden mestari. Oli aika kovaa kyytiä. No kyyti oli aika kylmää ja kovaa, että kyllä huomaa, että ammattimiehet vastasi. Että sit kun se repsahtaa, niin sitten me ei viedi aika kovaa. Semmosta se on. No tulihan tuossa kuitenkin pari maalia. Tuli joo, se on aina positiivista, että pystytään näin kovaa joukkueen vastaan tekemään muutama maali, niin se on hieno homma. Mitenkäs, minkälaisena sinä pidät tuota pelaamista hallissa, koska ulkona pelaat tietysti myöskin? Joo, tää on aika vaikea, tää on niin kova tempo, että sit toisessa päässä kun menettää pallo, se on hetkessä toisessa päässä. Kova tempo, tosi kova tempo, että paljon vaihtoja tulee. Niin, se on varmasti aika paljon